Jos me starttaamme tämä kokous, tämäkin kokous. Täällä on ollut kaksi kokousta jo ennen, moni ei tiedäkään, vaikka viime lauantaina se kyllä täältä pöntön takaa julkistettiin, että tänä päivänä on kolme kokousta. Ja ensi viikon sunnuntaina on sitten neljä ja sitten viisi ja niin edelleen. Sen jälkeen meillä on aamusta iltaan yhtä kyytiä. Stefan muuttaa. Hyvä, että Stefan hoitaa sen puolen. Eli kyllähän se Raamatun mukaan näin, että meillä pitää olla elämässä yhtä kokousta koko aika. Herran kanssa, niin kuin täällä on tänään puhuttu, että Herran läsnäolossa, hänen tulensa alla poltettava, että liha palaa pois ja henki uudistuu. Tästä on tänään ollut kysymys, että pyhä henki olisi se kaiken meille se tärkein, minkä avulla me eletään tässä ajassa. Alleluja. Kun Raamatun mukaan pyhä henki ottaa Jeesuksen omasta, ja kun me ollaan annettu elämämme Jeesukselle, hän on meissä ja me hänessä, niin eikö se ole aivan selvä, että hänestähän se silloin tulee. Sieltä se nousee, se voima ja terveys, ilo ja rauha ja rakkaus. Kun Jeesus, niin kuin yksi julistaja sanoi, että Jeesuksella ei ole terveyttä, vaan hän on itse terveys. Että hänessä on kaikki. Pyhä henki sen vaan tuo meille päivän valoon. Eli hän tuo ilmi meille tähän luutuneeseen, lihalliseen kroppaan, joka mielellään taistelee henkeä vastaan. Mutta pyhä henki tuo sen kaiken sielun ja mielen ja alueen lävitse. Hän osaa sen homman ja annetaan se hänelle se tehtävä, eikö vaan? Tänään me olemme suostuneet siihen ihan oman suumme tunnustuksen kautta, että olemme valmiit astumaan pyhässä hengessä siihen ilmapiiriin, missä Jumala toimii, eikö vaan näin ole ollut? Ja kuka, haluaako joku perua tämän tunnustuksen? Onko yhtäkään kättä? Ei. Ei taaskaan mä saa kenenkään kättä ylös. Kerran mä kysyn täällä, että kuka haluaa olla lakihenkinen ja kirjanoppinen? Ei yhtäkään kättä noussut. Eli siis me olemme armon alla eläviä, Jumalan tulessa palavia kavereita, hallelujaa! Joo, ja tänään on ollut, kuka muistaa tällaisen, silloin kun telekkari tuli, mäkin muistan kun eka telekkari oli, niin sieltä tuli 2 tuntia ohjelmaa, sitten tuli mitä muuta tuli sieltä? Viritysmusiikkia. Sitä tuli tunti kaupalla, sitä viritysmusiikkia. Tänään on todella ollut viritysmusiikkia, halleluja. Ja viritysmusiikki jatkuu kohta. Me virittäydymme, mitään palavaksi eikö vaan? Sillä Herra haluaa, että me palamme tulta, koska hän on itse tuli. Kun Moosekselle Herra ilmestyi, niin hän syntyi tulessa, hän ilmestyi. Ja totta kai meidänkin pitää olla tulessa silloin, muuten maailma ei pelastu. Veli puhuu tänään täällä siitä, että meidän tulee tehdä tämä tehtävä, minkä Herra on meille antanut. Ja kuulkaa, näinhän se asia on, että tässä työssä ei ole työttömyyttä. Ei ole työttömiä, en sano laiskoja kyllä riittää, mutta työtä riittää yltä kyllin. Tiedätkö, niin paljon työtä kuin on ihmisiä maailmassa, ei lopu kesken. Ja tiedätkö mitä, uusia syntyy koko aika. Ja nyt sanot, että minun kaikille todistan, ei ole kuin aloittaa alusta. Olen minäkin yhden kylän evankelio, lähes joka mökissä on käynyt, ja niin kuin onkin. Mutta nyt pitäisi mennä uudestansa. On uudet sukupolvet syntyvät, tulee lapsia ja lasten lapsia, jotka ei tiedä mitä. Menikö se asia eteenpäin? Mutta me vielä porskuttelemme täällä. Tiedätkö, meillä on vastuu niin kauan, kun meillä peukalo pyörii. Muista se. Hengen miekka, joo. Minun mottoni on, että sitten kun Herra ottaa mun kotiin, mä toivon, että mä oon sairaalassa. Ja mä saan siinä sairasvuoteella voittaa se hoitaja vielä mennessä siinä lähtiessä, jos peukalo vähäkin pyörii, mutta lue tämä. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, eikö vaan? Rukoillaan ja kiitetään Herraa ja julistetaan Jumalan kunnia ja annetaan pyhälle hengelle valtuudet, oikeudus ja kaikki, eikö vaan? Mitä me muutakaan voimamme? Kiitos Herralle. Totisesti Isä, tulemme kasvoisi eteen tänä lauantai-päivänä.
Kiitämme ensiksi, Herra, siitä yhteistyöstä, minkä olet antanut meille armossa, rakkaudessasi ja laupeudessasi, että saamme olla tänään Sepon ja Jorman ja kumppaneiden kanssa julistamassa Jumalan kunniaa ja ottamassa Herralta sen, mikä Herralla meille on tänään antaa. Halleluja. Sillä Herra koko, tämä on Herran päivä, se on ollut aamulla, se on vielä, se on illalla. Herran päivä, kiitos Jumala, tänään on Herran voitelun päivä. Ja ole valmis nyt, ja ota jo, ole nyt on asennoidu siihen nyt. Olen nyt valmis tänään ottamaan voitelua vastaan, eikö vaan? Eli sä oot jo valmis, että Herra tulee täyttämään sinut. Kiitos Jumalalle. Nyt ajattele vaan Herraa ja hänen ilmestymistä ja hänen kosket. Kiitos taivaallinen Isä. Halleluja. Herra, koko sydämeni, koko ajatusmaailmani, koko elämäni, mieleni, alueet, ajatusmaailmani, koko kaikki se, mitä minussa on, kääntyy sinun puoleesi, Abba, Isä, halleluja. Jeesus, Jessua, sinun valtakuntasi ja voitelusi asettuu tähän iltaan nyt. Ja Herra, me kaikki saamme olla osalliset siitä hyvästä, mitä Raamattu sanoo, sillä me olemme se henkilö, jonka olet itse valinnut, koska Herra, sinä rakastit ensin meidät, sinä kutsuit meidät ja sinä vielä meidät valitsitkin. Sinä annoit synnit anteeksi, sinä teit meistä tällaiset, kun me olemme tällä hetkellä. Meistä ei vielä tiedä, mitä on tulossa, mutta tällaisia me nyt ollaan, Herra. Ja sinä olet hyväksi nähnyt, että me kelpaamme Jumalalle, kelpaamme tälle maailmalle. Olemme ottamassa tästä maailman tilasta, Herra, hengellisen otteen ja valtuuden ja voiman, että me saamme kääntää tämän maailman nurin päin. Halleluja. Herra, vapauttaa vangittu ja päästää sorretut vapaaksi ja rukoilla ihmisille Pyhän Hengen täyteyttä, terveyttä, Jumalan kunnia. Halleluja. Kiitos Herra, ja niin vortekamassa ja se alakaton verbaani alakokoa tästä paikasta, naapureista, kaupunkiin, koko Kymenlaakson alueella, aina Suomeen ja maailman ääriin saakka, halleluja. Ei jää yhtäkään paikkaa katsomatta, kiitos Herralle. Totisesti Herra, me kiitämme siitä, että olet ollut armollinen meille ja valinnut meille tämän. Ja Herra, me tuomme ja rukoilemme, että sinä Herra tot siunauksen, halleluja. Niin kuin Raamattu sanoo, että meidän tulee harjoittaa sen paikkakunnan hyvää, missä me elämme ja olemme, missä me ravintoakin saamme hengellisesti. Meidän tulee siunata tämän maan hallituksia, valtoja, mitkä niin kuin toimittaa näitä palvelustehtäviä. Meidän tulee rukoilla Israelin puolesta. Sinun pitää muistaa tämä joka päivä, kannat sydämessäsi myös sitä, koska Jeesus oli alun perin juutalainen. Meidän pitää muistaa tämä, että mistä me olemme saaneet Jumalan sanan, mistä kaikki on lähtöisin. Halleluja. On fyysillinen puoli ja sitten on hengellinen puoli, joka tulee ylhäältä, eikö vaan? Niin, sinun pitää muistaa, että se fyysillinen puoli tuli sieltä. Sieltäkaan raahdattiin tänne, tiedätkö, Raamattuja tuotiin sieltä tänne ja kaikki Jumalan sana tuli ensin sieltä tänne. Ja nyt meidän tehtävänä on viedä se sinne takaisin. Uusi testamentti ja kaikkia muuta, mitä meidän tulee siunata. Nostaan ylös ja aloitetaan tämä kokous näillä eväillä. Sitten, eikö vaan? Ennen kuin päästä tähän Jorma irti, se tuossa palaa kädet punaisena, halleluja. Ja vaimo siinä pitelee kiinni. Tällä vielä, älä mene vielä, älä mene vielä. Halleluja, kiitos Herralle. Isämme, kiitämme, että olet läsnä tässä huoneessa. Olet läsnä, niin kuin laulussa saa, olet läsnä temppelissäsi. Me olemme Herran temppeleitä. Olet läsnä rakkaittesi elämässä. Olet läsnä, olet läsnä. Halleluja. Herra, sinä olet läsnä tässä meidän kanssamme. Olet läsnä minussa, meidän keskellämme. Jumalan voitelu. Herra, taivaallinen sähkö on lähtenyt liikkeelle. Ja Jumalan voima koskettaa sairaita, koskettaa kipuja, särkyjä. Väsyneitä, uupuneita, eksyneitä, karonneita, kaikkia, Herra, sinä tarvot hoitaa ja korjata, halleluja. Herra, Abrahamin, Iisakin, Jaakobin, Jumala, me siuraamme Israelia. Herra, siunatkoon sinua Israel. Herra, kirkastakoon kasvossa sinulle Israel. Herra, kääntäköön kasvosi sinun puoleesi, antakoon sinulle rauhan. Isän ja pojan ja Pyhän Hengen nimen. Aamen. Sitä me pyydämme, Herra, koko tälle Suomen kamaralle, päättäjille, että ne kääntävät sydämensä sinun puoleesi, että ne kääntävät, Herra, kääntää näiden tämän paikkakunnan päättäjien sydämet
alkaen aina ylhäältä alas asti. Herra, jokaisen puolemme rukoilemme, että pyhä henki ulottuu jokaisen elämään. Tekee kanavan, tekee tien heidän sydämiin, halleluja. Että voi puhutella heidän sielunsa kautta, herra. Ottaa kiinni heidät totisesti, herra. Kiitos siitä. Olet huomioinut tämän illan, halleluja. Kiitämme Jormaa ja hänen vaimoansa, Kukka-Maariota, joka on tätä asiaa hoitanut niin paljon, ja rukoilemme voitelua teille jatkossakin. Tule pyhä henki, anna prasanta kidiko parodika paka seidi ara toolikama jessua tara batti kevede lourala. Halleluja, tulkaa nyt tänne eteen teidät ensin siunataan tässä, niin pääsee eteenpäin. Tähän näin kaikki rukoilee teidät puolesta. On näin paljon työtä vaivaa puolesta. Rakas Jeesus, halleluja. Tässä on rakkaan molemmilla käsillä. Aamen. Kiitos, Herra. Täällä on voitelu, jonka Herra on antanut. Aamen. Kiitos, Herra. Halleluja. Herra, kiitos siitä näistä rakkaista siskoista ja veljistä. Halleluja. Kiitos Kukka-Maarista, Jormasta ja Seposta ja kaikista, jotka täällä on palvelut. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Armon Jumala, Herra. Tässä he ovat. He ovat Herra nyt ottaneet sydämessä ajatuksen sinun puolesta. Herra, sinä ala täyttämään heitä. Ja tästä ilmasta tulee sitten mitään. Herra yllätti minun eilen, teikö se päivänä. Mulla oli erittäin vaikea työ, mikä meni ratkaista, miten mä sen teen. Mä join kahvia siinä keittiössä ja tuolla Keski-Suomessa oli. Ja Herra sanoi, että leikitään vähän. Mä kuulin näin, leikitään. Mä sanoin, leikitään vaan. Ja okei, okay, sovitaan, että minä olet sinä ja sinä olet minä. Näin sanoo Herra, mä olin niin kovaa laulettu. Mä olen laulettu vaikka kuinka kauan. Kyllä Herra, sä oot sitten niin huumori täällä. Kerta kaikki, tää on todellinen leikki. Minä saan olla nyt sinä ja sinä olet minä. Tää on todellinen leikki. Miten sä minua ohjaisit, sanoo pyöketä. Miten sinä nyt sitten ohjaisit minua, mitä minun se pitäisi tehdä. Mä olisin ratkesi. Ei ole mitään ongelmia. Ja sitten Herra sanoi myös siitä, että taidollisuutta hän odotti, että ole nyt taidollinen, nyt kun astut siihen työhön, menet, älä juokse sinne työhön, että ei ole päätä jonkun heti. Menet siihen, ota rauhallisesti, menet laskelmoin, ajatellen. Näin Herra mua koulutti siitä. Sen takia mä oon lyönyt paljon päätä konepelliin, kun mä en vaan heti ottanut sen varmaan. Mä oon ottanut konepellistä, mä oon auttanut siihen, sitten vasta rukoilla. Tää ensin rukoilla ja sitten verran, no ei hyvä. Amen. Olkaa hyvä. Roni, Roni, Patsion, Harium, Israelsin, Fivealtsin, Beolem, Pat Jerusalain. Vielä sen verran, että jos tämä oli nyt vähän liian vaikeeta, niin mä kokeilen, että onnistuisiko tämä näin. Teillä on kaksi kättä. Sitten kun ne kädet laittaa johonkin silleen, että ne on vähän matkan päästä toisistaan, ja sitten lähtee liikuttamaan niitä toisiaan kohti, niin nyt meni ohi, mutta noin. Ja sitten niistä tulee näin. Niin joo. Joo, eli ei näin. Ei omalle päälläkään, meni korvat lukkoon, ei kannata. Niin sitä voi tehdä sitten, tai sitten rooni, rooni, tai sitten voi nousta ja ottaa kaivaa lipun tuolta ja heiluttaa. Te olette kekseliäät ihmisiä, niin keksikää jotain. Rooni, rooni, Roni, roni,
Jerusalem, Atirai, Zion, Zion, Aririrpu, Jaradoni, Jaranirani, Katsiyan, Hariyu, Israel, Simchi ve'atzim, Begolet, Bat Yerushalayim. Adonai Elohim, Eloyayich, Bekir, Bekvip, Kibur Yoshiya, voitti vihollisesi. Herra Israelin, kuninkaasi, on sun keskelläs, miksi pelkäisit? Iloisen nyt, tytär Sion, huuda riemustaan, Israel juhlin laulan, täysin sydämin, hieman lausutaan sinä päivänä Jerusalemille. Älä pelkää, Sion, Sion, arkeut kätesin, hermot koiloitsenet, tytär Sion, huuda riemustaan, Israel juhlin laulaa, täysin sydämin. Herra sinun Jumalasi auttaa silloin, niin kuin sankarin. Ilta iloitsen, riemulla riemuitsen, äänet ihanan, hän sua rakastaa. Iloitsen nyt, tytär Sion, huuda riemusta, Israel juhlin laulan, täysin sydämin. Äsken laulettiin. Tämä on psalmista 3. Joskus voi tuntua tältäkin. Herra, kuinka paljon minulla onkaan ahdistajia. Monet nousevat minua vastaan, sanovat minusta. Ei ole hänellä pelastusta Jumalassa, mutta sinä, Herra, olet minun kilpeni. Olet kunniani, sinä nostat tääni pystyyn. Ääneni minä huudan Herra ja hän vastaa minulle. Pyhältä vuoreltaan ja minä käyn leivulle. Minä herran silloin, Herra tukee minua. En pelkää 10 000 kansan joukkoa, joka asettuu virittämään minua. Nouse Herra, pelasta minut Jumalani, sinä poskelle lyöt viollisiani. Sinä muskat Jumalat kahvien hampaan, Herrassa on pelastus ja siunauksesi. Tulkoon sinun kansallesi, vastaa minulle kun minä huudan vanhurskauteni Jumala. Rukokseni, en tiedä kuinka kauan, minun kunniani pilkataan. Kuinka kauan te rakastatte Turulta, et sitten valhetaan.
rakastakaa, älkää syntiä tehkö. Puhukaa sydämissänne, vuoteillanne ja olkaa hiljaa. Uhratkaa vanhurskauden uhreja ja luottakaa Herran, Herran. Moni sanoo, kuka antaa meille hyvää? Kuka antaa meille sitä, mikä on hyvää? Kanna sinä, Herra, meihin kasvojesi valo. Sinä annat sydämeni suuremman ilon. Sinä annat sydämeni suuremman ilon. Sinä annat sydämeni suuremman ilon. Kuin heillä on runsasta viljasta ja viinistä. Rauhassa minä käyn levolle ja nukun. Rauhassa minä käyn levolle ja nukun. Rauhassa minä käyn levolle ja nukun. Sinä, Herra, annat minun turvassa asua. Sinä, Herra, annat minun turvassa asua. Sinä, Herra, annat minun turvassa asua. Tämä on ainakin vähän matkaa tosta noin. Psalmia 5. Ota korvisi minun sanani, Herra, huomaa huokaukseni. Kuuntele huutoni ääntä, kuninkaani ja Jumalani. Sillä sinua, minä rukoilen. Herra, varhain sinä ääneni kuulet, varhain valmistan uhrin ja odotan. Sinä et ole se Jumala, jolle jumalattomuus kelpaa. Paha ei saa asua sinun luonasi. Ylväskelijät eivät kestä sinun silmiesi edessä. Sinä vihaat kaikkia väärintekijöitä. Sinä hukutat valheen puhujat, murhamiehet ja viekkaat ovat Herralle kauhistus. Mutta minä saan suuresta sasi Jumalain. Herra, johdata minua vanhurskaudessasi minun vihamiesteni tähden. Tee tieni tasaiseksi, sillä heidän suussaan ei ole luotettava sana. Heidän sisimpänsä on turmiota täynnä, heidän kurpunsa avoin hauta on. Tuomitse Jumala heidät syyllisiksi. Rauhoitkoon heidän hankkeensa, kukin
tarkistaa heidät rikostensa paljouden tähden, sillä he niskoittelevat sinua vastaan, mutta iloitko kaikki ne, jotka sinun turvaavat, ja riemuitko iankaikkisesti. Suojele heitä Jumala, että sinussa iloitsisivat ne, jotka rakastavat sinun nimesi, sillä sinä Herra siunaat vanhurskasta, suojaat häntä armolla, niin kuin kilvellä sinä suojaat häntä armollasi, niin kuin kilvellä suojaat häntä armollasi, niin kuin kilvellä. Herra Jumala, mä vaan kiitän siitä, että Jeesuksen Kristuksen täytetyn työn tähden jokainen, joka nöyrtyy sinun eteesi, jokainen, joka on ilmaissut, että mä haluan, että sä olet Jeesus mun Herrani ja kuninkaani, jokainen ihminen, joka uskoo ja luottaa Jeesuksen sovitustyöhön, hän on Jeesuksen ja Jumalan silmien edessä vanhurskas, pyhä ja puhdas, vailla mitään tuomiota. Me kiitämme Jeesuksen sovitustyöstä, mistä nämä vanhan testamentin psalmit niin antaa näkökulmia ja vilahduksia. Mutta Uuden testamentin kautta ja Pyhän Hengen ilmestyksen ja ilmoituksen kautta me tiedetään paljon, paljon enemmän. Isä Jumala, mä rukoilen sitä, että sun Pyhän Henkes kautta tänään todella ilmaiset meidän sydämiimme sen, että kuinka suuri tämä pelastus on, mikä on Jeesuksessa Kristuksessa. Aamen. Mä otan vielä tuosta tämä psalmi. Tämä on ylistystä, psalmi 95. Ja tämän tavallaan loppu on varsin dramaattinen ja mä käytän tässä nyt sen pienen puheenvuoron siinä. Niin kuin äsken rukoilin, niin Jeesuksen Kristuksen sovitustyössä Uuden liiton ihmisenä, niin meidän ei tarvitse ottaa vastaan kaikkia sitä, mitä Jumala vanhan liiton ihmisille sanoivat. Huomaatte kyllä siellä lopussa, mikä se on. Mutta se, missä mä tästä psalmista tykkään, tässä on kiitosta ja ylistystä. Ja siellä loppupuolella on sellainen totuus, mikä on voimassa tänä päivänäkin. Ja se on näin, että tänä päivänä, jos sinä kuulet hänen äänensä, älä koveta, paaduta sydäntäsi, vaan ole valmis vastaanottamaan, ole valmis nöyrtymään. Ja se on meille kristityille, vaikka me ollaan jo taivastiellä, niin Seppo puhui tuossa edellisessä osassa sitä, kuinka meidän itse sellainen kontrolli, sille, että minä tiedän, miten nämä asiat on. Ja tiedostan itsessäni, on paljon tullut Raamattua luettua. Meille helposti hiipii sellainen ajatus, kyllä minä tiedän, miten nämä asiat on. Ja silloin, kun me ajatellaan näin, niin me ollaan itse asiassa jo pettäneet itsemme. Kyllä me voimme Herran tuntea, mutta Jumala on niin suuri ja hänen tiensä on niin korkeat, että meidän tehtävä, itse asiassa meidät on kutsuttu opetuslapsiksi. Ja opetuslapsen ominaisuus on se, että hän ei ole Herra ja opettaja, vaan hän on opetuslapsi. Ja hänen roolinsa on sellainen, että hän haluaa oppia lisää. Ja on mahdollista, että Jumala pystyy häntä opettamaan. Raamatun sanan kautta, julistuksen kautta, erilaisten tapahtumien kautta. Ja
Ylistetään Jumalaa vielä. Tulkaa laulakaamme iloiten. Vihassani vannoin, he eivät pääse minun lepooni. Avara kuin maa on sinun rakkautesi, isäni Jumala, siksi lapsinasi Hallelujah, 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 hallelujah.
Kiitän ja ylistän Jumalaa. Kiitän ja ylistän Jumalaa. Kiitän ja ylistän Jumalaa. Halleluja. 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 Nyt tänään me teemme sillä tavalla, että jos haluat kiittää Jumalaa sinun varoillasi, sinun rahoillasi, voit kiittää ja ylistää Jumalaa ja voit antaa. Tämä kaikki menee tämän työn hyväksi, mitä täällä soidussa tehdään. Mitä täällä soidussa tehdään. Joo. Mut hei, eikö se olisi aika makeeta, hei, että jos niinku, kun tämähän on yleensä vähän sellainen hankala tilanne tää, kun kerätään kolehtia. Se on välillä vähän silleen, että jaa, että minkälainen puhe sieltä nyt tulee, että no joo. No kerrotaan nyt sitten, kun oottehän te kuullut nämä vitsit. Rukoilkaa Jumalalta. Mikä summa teidän pitäisi antaa? Ja jos teidän mielessänne on kaksi summaa, niin se suurempi summa, se on Pyhän Hengen ääni. Oletteko te kuullutta? Joo. Kuulostaa aika hyvältä. Joo. Joo, no siis tosiasiahan on just silleen, että toi noi, että siis täällä maan päällä, kun meillä on tää ruumis, joka tarvitsee ruokaa, ja tääkin on vuokrattu, ja vaikka tää olisi omakin, niin silti tästä niin kuin pitää energiayhtiö haluaa omansa, ja sähköyhtiö haluaa omansa, ja sit Hannu mietti, että pitäis vielä jotain evankeliumiakin julistaa, ja oi voi voi voi, sit pitäis vielä niille antaa niille vähän varaa sille, voi voi, mitä mä nyt teen. Niinkö se menee, Hannu? Sallitte nyt vähän, nyt mä heitän nyt tämän vähän tälleen niin kuin överiksi. Mut jokainen, niin kuin mä vaan sanon sen asian lyhyesti näin, että antamiseen sisältyy siunaus, ja jos et ole vielä siinä sisällä, niin kannattaa opetella kaikella tavalla antamaan ihmisille synttärilahjoja ja antamaan nälkäpäiväkeräykseen ja SPR:n apuja. Ei voi kaikki antaa kaikkia rahoja, mutta aina se on se, niin kuin Jumala haluaa tehdä meistä kaltaisia. Muistatteko te, miten se pienoisevankeliumi meni? Menikö se tälleen näin, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän otti? Ei, vaan se meni. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi. Ja se on niin kuin se mittari, että jos Jumalan Pyhän Hengen työ meissä on niin kuin saanut sen, niin kuin päässyt siihen päämääräänsä, niin se muuttaa meidän sydämemme sisimmän sillä tavalla, että meistä tulee tässä asiassa Jumalan kaltaisia, että me haluamme antaa, me haluamme auttaa, me ymmärretään, niin kuin me nähdään toisen ihmisen hätä, me nähdään hengellisen palvelutyön tarve, ja me haluamme olla tukemassa, antamassa ja niin kuin, no, tukemassa ja antamassa siinä. Ja jos et sä vielä tässä ole, niin vähän Seppo on niin nyt, että mites tää pitäisi rukoilla nyt sitten, että Pyhä Jumala, ei tarvitse toistaa nyt, niin tee minusta antaja, anna minulle antajan sydän. Ja nyt tämä tarkoitin ihan vakavasti, koska silloin kun antamisesta tulee ilo, niin se on hieno asia. Otetaan yksi laulu vielä, ilolaulu. Mirta Jumalan, saa meidät nauraa.
läsnäolon. Ylös virran reunaa me juoksemme, Herran Jeesuksen me kohtaamme. Virtaa täällä.